Niin, se on sunnuntaipäivä ja oli tossa duunireissuun vähän ja nyt taas treenien pari. Eli laitetaan treenikierto taas, eli 5 treeniä viikossa menee ja laitetaan treenikierto käyntiin tänään. Niin penkkipäivällä mulla on tänään 5-5, RP7-8, ettei mitenkään ihan päätyä asti mennä, mutta kuitenkin 5-5 penkissä ja sit siihen vähän. Mulla on kapeita penkkiä ja selkäliikkeitä. Tai oikeastaan semmoista raskasta, niin pysty soutuu semmoisessa tosi hyvässä laitteessa, niin tehdään sitä vähän siihen ja vähän ojentaa ja perusjuttuu, mutta penkkipäivä, eli penkki on se pääjuttu ja se mennään. Ja nyt tehdään nyt sama teema jatkuu tavallaan, että on se vähän kapeampi ote, hyvä kontrolli, haetaan sitä hyvää asentoa, pidetään perse penkissä ja koitetaan tehdä laadukkaita hyviä toistoja, niin katsotaan miten se penkki tänään kulkee. Sitä yhtä TikTok-äijää lainaten, että no saatana. Tervetuloa penkkipunnerustreeniin. Ja voiceoverilla selostettuun versioon, eli tässä penkkitreeninä mulla niin vitosia, eli 5-5 oli tässä treenissä, ja tää meni toisessa sarjassa ja pieleen tää treeni, että sillä ihan hyvin meni, että huono päivä, ja sit oli vaan pakko laittaa 110 tohon ja yrittää tollaista niinku pikkupaussi vitosta tehdä. Eihän toi nyt pahalta näytä ja hyvin tulee nyt kapeammalla asennolla ja paussilla, mutta mä en halunnut, että menee liian tiukaksi, että toi vähän liikaa hidasta tossa. On kyllä raskasta tänään toi 110. Piti vitonen tehdä, mutta olisin voinut tehdä varmaan. En halunnut, että menee ihan niin tiukaksi, niin jätin neloseen. Niin pannaan 105 tohon seuraavaan, niin katsotaan miten se liikahtaa. Joo, mä en osaa sanoa, että mikä siinä on, että kaikissa muissa liikkeissä oikeastaan, niin kuin sanotaan kyykyssä ja vedossa, niin mä pystyn niinku aika helposti niin kuin pitää sen painon järkevänä, mutta penkissä niitä yliampumisia tulee, mutta ei ehkä ihan niin pahasti enää mitä ennen, mutta pikku yliampumisia aina välillä, että tämäkin treeni olisi ollut hyvä tehdä vaikka jollain 105, mutta oli pakko laittaa se 110 ja sitten tehdä sillä nelonen, mutta ei se mitään, mä teen tossa nyt 105 siihen päälle, hyvän vitosen ja sitten 102 puolella, tämä 102 puolella oli itse asiassa ihan hyvä rauta niin kuin tähän päivään, jos miettii että millä niin kuin nopeudella sen pitää liikkua ja kuinka helpolta sen pitää näyttää, niin tämä ei ollut ollenkaan paha, että tämä tuli oikein hyvin ja sitten vielä toinen sarja, niin muistelen, että tämä olisi ollut jopa vähän paremman tuntunut jopa kuin tuo äskeinen, että nyt tässä kapeammassa penkissä musta tuntuu siltä, että mä pystyn niin kuin ehkä säilyttämään ton asennon paremmin, mitä taas sitten siinä leveessä, että siinä leveessä helposti ehkä mulla kävi silleen, että mä menin vähän niin kuin lahnaksi kesken sen sarjan. Se on tyhjä sali, täällä ei ole ketään. Mä tein siinä 110 sen yhden nelosen ja se ei nyt oikein mennyt nappiin, niin että siellä piti tehdä se vitonen, niin mä tein nyt yhden rangaistussarjan vielä, että satasella yksi vitonen vielä hyvillä pausseilla tähän loppuun, niin sit 5-5 penkissä on tehty ja sit vielä kapea penkki siihen päälle. Joo, tosiaan yksi rankkusarja vielä tuohon, kun toi, mä tosiaan myöhlin tämän penkkitreenin vähän, että tarkoitus oli siis tehdä 5-5 silleen RP7-8 tyylisesti, että vähän tiukkaa jo, mutta ei kuitenkaan niin kuin todellakaan mitään liian tiukkaa saisi olla, niin satasella on vielä tuollainen yksi siisti vitonen ja tähän loppuu vielä tuollainen ihan decent paussi, eli ihan hyvin se sieltä tuli pikku paussi ja sitten vähän niin sanottua kapiaa penkkiä päälle, eli 85 kiloa ja sillä kaseja ja tässä tämä sama teema jatkuu, että yritän keskittyä siihen, että toi kyynärpää liikkuisi tuolla mahdollisimman lähellä kylkeä, että selkä olisi mukana nostossa, että olkapää ei leviäisi. Oli kapea penkki aika raskas. Muuten mun mielestä kapea penkki on sellainen, että se tulee tuohon sileen ja karheen rajalle. Ei, jos sulla on pikkurilli tuon rinkulassa, niin ei se kyllä mikään kapea penkki on, niin kuin monet laittaa, että se on kapea penkki, niin ei se kyllä ole, että kapea penkki on tossa. Ja tätä voi kutsua vaikka medium-otteeksi, jos se on nyt edes sekään, mutta kapea penkki tehdään kyllä ihan tuosta karhennuksen ja sileen rajalta ja se on sillä sipuli. Joo, mä tuossa vähän paasasin, että mistä mun mielestä kapea penkki tehdään ja mitä te olette mieltä, eli kommentoi, mikä sun mielestä on kapea penkki. Onko se siitä sileen ja karhennuksen rajalta vai onko se niin kuin jotkut tekee, että pikkurilli voimanostotangon rinkulassa, niin se on lainausmerkeissä kapea penkki tai jostain sit välistä, niin kommentoi mikä se sun mielestä on, mutta mun mielestä se on ihan siitä sileä ja karhennuksen rajalta. Ja nyt vähän raskaampaa selkäliikettä, eli viime treenijaksossa niin hirveästi ei tällaisia raskaampia ollut, että enemmän semmosia vähän kevyempiä selkäliikkeitä, niin nyt vähän
raskaampi. Eli tämä on laite, mikä sporttikujalta löytyy, niin tämä on tällainen Normanin varmaan 50 vuotta vanha laite, mutta ihan helvetin hyvä. Eli saa todella hyvän tuntuman tuonne selkään, ja sitten vielä se, että kun vetää yhdellä kädellä, niin mä en tiedä mikä siinä on. Et siinä saa vielä pikkasen ehkä paremman venytyksen ja supistuksen. Niin 60 kiloa per handu ja erittäin hyvä laite. En mä sano, että tämä mitään hirveän optimaalista on, kun ollut duunireissulla tuolla. Mä vedän itse yleensä vähän selvimpään nuo duunireissut, ja sitten se on vähän raskasta, kun itse haluaisit mennä aikaisin nukkuun, niin ei sit tuu mitään. Eli siinä oli monet yöunet ihan päin helvettiin. Tullut nukuttua hirveästi, vaikka ei tullut mitään juotua, mutta oli hauskaa kuitenkin, semmoista se on. Ja sitten suoraan eilen, kun tuli 4-5 aikaa himaa, niin siitä pelaa frisbeegolfia tuohon kivikkoon 18 väylää. Sitten katsoin illalla tuon Fury and Ganu-matsin. Vittu, sekin meni melkein 3 asti. Sitten unet siinä välissä ja aamulla pelaa taas kivikko 18 väylää. Sitten siitä syömään ja nyt mä oon täällä salilla. Voi sanoa, että ei treeni kulje mitenkään hirveän hyvin ja kroppa ei tunnu todellakaan miltään hyvältä. Vähän kolottaa joka paikkaan ja väsyttää ja ihan löysää ja paskaa olo, mutta se on semmoista, että jos jotain tuloksia haluaa ja haluaa mennä eteenpäin, niin pitää välillä puskea vähän semmoisen paskemman fiiliksen läpi näitä treenejä. Vaikka se aina niin mukavaa ja kivaa olisi, niin väli vaan täytyy laittaa se työ sisään ja näin, että niin se vaan menee. Että jos aina menisi fiiliksen mukaan, niin ei tämä kovin usein tämä sali kävisi. Ihan sama mikä fiilis, ihan sama mitä mä oon tehnyt, niin reeni tehdään. Tossa kun on yhden käden tuossa pystysohdossa 60 kiloa per käsi, niin sisään vähän jo kiskoa, mutta 3-8 tehty sitä ja sit seuraavaksi vähän ojentajia tuossa taljassa ja sit vähän huoltavaa jumppaa noille kiertäen kalvasimille. Et mä oon ite huomannut, että se on tehnyt hyvää olkapäälle, kun on ottanut penkkipäivien jälkeen aina vähän tuommoista huoltavaa. Musta tuntuu, että aika monet laiminlyö sitä ja sit se aiheuttaa niitä olkapäävaivoja. Musta tuntuu, että ennen vanhaa noita ei oikein tehty, niin kuin niin sanottu vanha liitto. Et silloin penkattiin vaan ja vedettiin askimalluun ja kossu päälle ja sveitsileike siihen. Et nykyään tää on vähän muuttunut tää homma. Et pidempiä uria voi tehdä hyvin ja treenata pitkään, kun treenaa fiksusti, niin ei tule sit niitä loukkaantumisia. Kun muistaa huoltaa sitä kehoa välillä. Joo, toi ojentaja, niin tää nyt tää liike, mitä mä teen tässä, niin tossa on nyt idea, mitä mä yritän tossa tehdä, on se, että mä saisin mun olkapäät pois siitä pelistä, mä saisin lavat lukittua tonne taakse, käytännössä vähän kun mä tekisin penkkiä, ja sit mä yritän vielä työntää vähän tonne niinku, pikkasen niinku etuviistoon, sillä että mä tekisin sitä liikettä niinku mahdollisimman paljon ihan pelkällä ojentajalla, että ennen mä niin kuin nojasin oikein kehon painolla sinne tavallaan niin kuin olkapään päälle, ettei sitä ihan väärin. Et siinä kyllä ne etuolkapäät kasvaa, mutta sitten taas tuo takaosasto ja ojentajat ei välttämättä niin hyvin. Vähän jopa jalkoi tuonne eteen, rinto pystyy, lavat tuonne hyvin taakse ja sitten tuohon vähän niin kuin eteen. Vähän tuon eteen, pikkasen melkein kun tekisit kapeata penkkiä, niin vähän sitä samaa niin kuin idea tuossa. Idea on tavallaan se, että se palvelisi penkkiä mahdollisimman hyvin ja opettaisi käyttää nimenomaan niitä oikeat lihaksia siellä. Salilla ei ole ketään, ei ristin sielua. Ja tämä on kuitenkin niin kuin hyvä treeniaika, sunnuntai, kello 5, erittäin hyvä treeniaika. Niin kyllä mä nyt tuun tässä siihen lopputulokseen, että ihmiset ei tänä päivänä enää halua olla kunnossa. En mä muuta keksi. Mä näytän nyt tämän kiertäjäkalvosin treenin tai jumpan, minkä mä teen aina 2 kertaa viikossa penkkitreenin jälkeen. Sitten tietenkin kun taas vahvistuu paikat, niin voi käyttää pieniä käsipainoja kanssa, mutta nyt tehdään niin kuin ihan ilman mitään painoja. Ideana on nimenomaan treenaa kiertäjäkalvosinta ja takaolkapäätä. Ja liike tapahtuu näin, että mennään tähän penkille makaamaan. Laitetaan kädet koukkuun 90 asteen kulmaa. Viedään eka vähän tuonne taakse. Sitten tuodaan tänne
Mun huomaa, että mulla alkaa tässä kiristää, että ei ole mikään niin hyvä liikkuvuus. Rintaa ei saa siirrottaa penkistä, vaan pitää se paikallaan ja sit työntä tonne ylös. Sit sama homma, viedään taas tänne, tuodaan tähän, työntä tonne ylös. Näin mä treenaan kiertoaikavuosimiin, joka punnerus kautta penkkitreenin päätteeksi. Mä taisin tehdä 12 toistoa, niin mulla on olkapäät aivan tulessa. Ja ei mitään painoa, niin tossa sen näkee, että kun tehdään jotain tiettyä liikkeitä, niin aina vaan jengi lappaa sitä painoa hulluna. Sitten kun ne liikkeet tehdään puhtaasti ja oikein ja nimenomaan niille heikoille lihasryhmille, kuten nyt vaikka mulla takaolkapäälle kiertää kalvosimelle, niin failuren saa ihan ilman painoakin. No niin, se oli semmonen treeni tällä kertaa, eli sunnuntaipäivä treeni. Hyvät löylyt vielä tuohon päälle ja ei muuta kuin taas uuden viikon kimppuun. Huomenna se on maanantai ja sitten jalkatreeni luvassa. Ja tuosta treenistä nyt ei mitään sen ihmeellisempää, että vitosi itse penkissä ja nyt on kapeammalla otteella ja pienellä pausella. Ja ei kulkenut mitenkään superhyvin, mutta en mä oikeastaan niin olettanutkaan. Nyt näiden viime päivien johdosta, kun on nukkunut vähän vähemmän. Tuni on yksi tosi tärkeä, mikä vaikuttaa, että kehityksen kannalta todella tärkeä, että nukkuu hyvin, että se ei mennyt ihan nappiin, mutta ei mitään. Lyödään tää video pakettiin ja palataan taas sitten ensi videon parissa asiaan. Se on morjens.